Niin. Se on kuule hyvän sään aikana, ennen kuin tuulla kerkiää tulla kuule, niin sinun on häivyttävä. Mitä mä siis saa tulee tänne Ryhmässä? No, Virru, kun sinä tulet, vaikka kuhtuu kuin, niin sinun ei tarvitse tänne tulla kyllä. Helvetti tänne sotkemaan paikkoja. Onko Siko lähti taas täällä? No mä en sotkenut täällä. No täällä on, kun täällä oli niin siistiä eilen kun minä kävin, on tämmönen porukka tulloo tänne, niin kyllä sitä, lähtikö ne muuan huumehörhö, lähtikö se pois? Eikä se mikään huumehörhö. Mikä saatana hörhö se oli se muuan luikku? Mä en tiedä, mitä sitä... Niin, onko se siellä älynyt lähteä? Kyllä se lähti, mä tiedän mihin se lähti niin. edes. Minkä vaikka hevon vittu ja sinä kansan lähet täältä. Otti muutakin omaisuutta mukaan. Sinä tä? Otti muutakin omaisuutta mukaan, kun se lähti täältä. Mitä tä? Omaisuutta otti minultakin mukaan, kun se lähti täältä. Mitä omaisuutta? Siis siinä on vaan semmoinen selfieitä kun otti. Kuka? No siis se, joka täällä oli. Sinulta? Juu. Jaa, semmonen rosvo, mitä oli muuta varastanut täältä? Ei, vaan en itse huomannut. Artulta? No eikä se siltä mitään ottaa. Ja toinen rosvo sitten se Jyrki, mikä on kans luikero ollut täällä. Niin. Rosvojahan ne on. Ei mitään muuta kuin se on semmonen juttu, että tänne ei jäädä maijailemaan kun. Ja oot oikein matkakapseekin kanssa tullut tänne. Niin, no se on, niin. Se on tuollaisia näyttelijän vaatteita. Joo, näyttelijä, helvetti, me muualle näyttelemään kun. Se on semmonen juttu nyt, että jos meinaat ilman poliisia lähteä, niin se on parempi lähteä nyt seuraavan kyytiin. Joo. Niin. Muuten soitetaan poliisit sulle. Joo. Niin. Ja muista se, että ette vastaavaisuudessa tule tänne. Joo. Okei. Mennäkö nauhalle nämä? En tiedä mitä siellä on, siellä mikäs päivä. Menköpä vaikka helvettiin minusta näin vaan tämä peli pitää loppua.